Sekä löytää ekana seuraavalla kirjaimella esineen voittaa. Okei. H. Mikä on Harja. Harja. Mitä? Pinkuraa. Löysittekö sitä Harja? No löysin. Mitä? Siis mitä? P. Patricia, ottakaa minut syliin! Ei sitä lasketa. Voittaja tulee joko kameran päällä. Onhan se. Y. Yrjö. Ootas. Jyvässä ja Laurent. Jugurtti! Ei jugurtti ole. Onhan, katsokaa! Tässä se lukee jugurt. G. My G. Joo, Gucci. Gucci gang. K. Kirja! Hashtag Vogue. Mä hoidin! Ettäskö?